No niin, morjens kansalaiset. Olen päädynyt tänne pihamaan. Tässä olisi ollut aurinkoisempaa, mutta ei mulla jatkoroikkaa, kun on se tuolla sisällä, mutta kun se on silleen jumis, että sit voi varastaa. Täällä on multa yksi jatkoroikka tuossa ylää. Otetaan tämä monsterkuvioinen peräkärri ja laitetaan sinne takaheijasta. Mikä mulla on tietysti takataskus. Näin. No niin, tästä. Täällä on tämä pappamurmelin ilojuomat, koska onhan nyt sen tästä auki. Ai et on suun mukasta. Tää on joku onnen papa. Pätkä siitä. Nyt taas juon tuohon. Tämän työkalusalkun nimi on Moshe. Tää on saatu Seppisten idiooteilta. Otetaan sitten tosta toi irti vaan. Rullataan tää johto tästä. Hevon vitu helvetti. Jättääks tää liian alas? Jääks mun vittu? Taitaa näyttää. Hetkinen, näin muuten olikin. Onks mun päätös räystään korkeudella? Allehän se sopii. Eiks nyt näytä räystään yli? Eihän tässä ollutkaan kauhean lämmin, kun enää aurinko paistaa. Hei, tuulee tuonne paidan noin kylmästi. No. Otetaan tuosta virtaa. Mitäs tää näyttää muuten epäsyntymiseltä? Saada mahtumaan. Tää näistä, missä tarra ei pysy. Tossakin on kiinni jutussa. Kunhan mä läkkin nyt tarra tuonne sisäpuolelle tuossa. No vittu vähän miettiä, että tarpeeksi järjestävästi valmiiksi. Mitä kuuluu? Onks kylissä sitten sileitä kohtia? No, kuusi just puoli ylhäällä. Tähän pitäisi oikeastaan saada tähän. Tää on oikeastaan tarra paikka, mutta ei se mitään, mä laitan sen tähän. Mä katsotaan se noin. Tuossa oli ihan selkeästi reikä poikka. Sehän oli just siinä. Sitten kun vähän näin, tehdään näin. Tänään toiselle tuo jälki. Ai. Kotki tuolla. Joo, mä oon tänään fillarin korjannolle. Kaunis. Ehkä vähän toiseen kuin juunaan. Sattu menemään. Ai. Mitä tätä kivaa tehdään on tällaisia. Mitäs vitun tää toinen prikka on? Mitä mitään prikka on? Se on ihan sama mitä se on. Kun se on suunnilleen joku. Oho. Näinhän toi prikka tossa tietenkään pysyy. Tässä on se. Hankalaksi. Laadikkoa. Jäi. Apua. No, se on hyvä.
Pekka. Hän vitosin mutu. Hän vitosin toinen mutu. Kahdeksan piti tehdä kauhaa vähän. Ai vittu. Tähän on hyvin kaunis. Tähän pidempään sinne ei reikin pari porata. Tänään voitais sitten... Ai saa! Kerjä talteen. No niin. XL-muoto starrat. Tietysti näkisi ihan yhtä hyvin tosta sisäpuoleltakin. Se on ainakin sileetä. Tää on tällaista perkelee. Ja tossakin on sitten numeroita. Kyllä ulkopuolella pitäisi olla. Voi voi, kun nyt olisi joku neuvomassa. Nurmilla. Taaksikin pitäisi laittaa. No sitten kyllä käy nää pienemmät. Ootas, sitten katsotaan. Joudun polvistumaan tähän. En kuitenkaan ala rukoilemaan. Eikä kumana mekkaan. Kumahan tarvitaan niin magnatalli. Mitä tässä? Toivokaa, toh! Kävi nyt nenäpäähän. Näyttää ihan kuin olisi vilkut. Hehehe. Pitäis kai sen laittaa. Ai ai, tällä syksyllä ja talvella varmaan monta perunapussia haetaan. Kiva olla kyvellä vauhdilla taas on tullut. Se on tosta rypylästä pitkään alaspäin. Ja... Tarkoos. Sen piti vähän viinoa. Se ei painu kyllä kovasti kiinni käyttä. Näkyy kuitenkin olevan kiinni kun syntyy. Joo, no ei se ollut kovasti kiinni. Nyt näistä katon. On tossa toisen rinkin kaapaa. Ja sit se on suorassa. Onko? Vai eikö? Oopahan jotain tekemistä olussa. Tohon voisi laittaa yhden XL-motostarran. Siis sopiks et tuo iso? Sopii. Et se on mistä auto. Hehehehe. Vittu, näkyyks se tästä koko kärrä siellä kuvassa? Tänne toi häiritsee mua tuon kameran. Perkeleeni. Tästäkään mun tulostaa fotoja. Näyttää tuot kattoessa, että... Ei, kyllä se hyvä oli. On. Valovoimakkuutta voisi tietysti lisätä, kun tietäisi miten sitä lisätään. Autoasennossa. Ai niinku joo.
Niin, no eihän se tietysti kovin hyvin näy, kun mun aurinkolla sit päässä. XL Moto Starato siinä. Mitäs noin iso? Vaikka siinä on. Osittain tuolta pohjaus pitänyt vissiin maassa, ettei se ruoksi. Oho. Lähes satana tarra karkuun. Tää on muuten hyvin tän. Tää liian iso tällaiseen paikkaan, tää Racing Derby. Ei. Tohon sopii hyöntä. Fucking Fanta. Tää mitään Fanta-motor on ollut mulle helveti. Hyvä yhteistyö. Kumppani täällä. Kumppani. Vuosien saatossa. Kaikenlaista ollaan väännetty ja tehty. Myös voitko mulle ei ole vihiä varata? No on se siitä kiinni. Nehän tuon pääkalun. Ne kaikkien samalla puolella. Lomp Lagerdor pyörät. Laser suunnatut. Totta kai. Kamperikulmat on haettu vittu myös laserilla samanlaiseksi. Pistetään tää toista päin. Ei vittu, kun kaksi menettiin puolelle, täytyy vielä saada. Toi on nyt sitten. Onks viimeiseksi pystytty eteen vai taakse? Siis taakse. Se on siinä. Se peittää tuolta. Huoksun komentti.
Tai ols. Nyt rupeen aavistin aika markkaan, että saada. Ols kaikki jo. Toi pääkallon koko. Sama korkka. Mitä mä laitan tuon? Racing Derby. Se on niin kuin vähän sanotaan, että sinne oikealla, mutta se ei haittaa yhtään mitään näissä asioissa. Ai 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 ai, vatsakin pullistuu vaan lisää. No niin, se tarrapaikka, tarra mun piti laittaa tuonne naisaan. Naisaan mä voin liian kyllä. Näistä ei päästä eroon näistä tarroista. Himaskohan tän pituusissa tänne? Mistä tarpeeksi leveä tuo? On. Mä himaisen tuossa satanassa sisäpuolelle. Huomasin tossa, kun mä korjaan multa tänään tätä hain. Mulla vähän temppuuden se tietokone, mut jäi nyt sitten. No. Se on koneelle asennettu. Ja YouTubeenkin, mutta mä en tiedä näkyis. Mitäs vittuu tää rupee tälleen epeemään irti? Että liima jää tonne kiinni. Vittu, mä tätä sitten laita mitkään. Mitkäkö siinä saa? XL-motot tarrattoo yöreunaa vielä. Kuten huomaatte, XL's moto. On mä sieltä kyllä mun kaikkia tavaraa. Tilasinhan mä tässä aivan turhaa magnaakin uuden akun. Oli vittu taas niin idioottimaisella päällä ja hätäilin. Mä yritin sit tarttua. Nähän vittu. Tai joten mullahan oli vaihe päällä, vaikka mulla oli kytkin pohjassa. Niin tota noin, eihän se sitä käynnistynyt. Se teki just niinku silleen, kun laittoi starttiin, niin valot himmeni ja tälleen, mutta se ei startannu. Sitten kun mä muistin, hoksasin. Ja tää nyt enää on, millä voi mitään hoksailla, niin. Hei, toi XL-moto starttaa, kun saa tankoon helvetin hirveesti. Siihen jämähtää. Tuomme tähän esille nyt polkemispyörä.
tää lukko on tässä näin? No ei se mitään saa olla, se on ihan sama. Tässä olla vetokuula. Ei se muuten vittu ei voi näkyä, kun tää täältä kattoo. Niin.